Pystyy seuraamaan kaikkea meidän tietoliikennettä tuon norsuvetoisen satelliittisysteemin kanssa. Huonompi juttu. Tiedätkö, miten se suljetaan? Enkös minä aina. Paikalliset maustekasvit ei ole turhaan laittomia. Syöt niitä tarpeeksi ja sä saat kontrolloimattoman raivarin. Pidä ne poissa Murrayn läheltä. Hei venttaa, nyt mä tajun. Pannaan maustekasveja norsun rehun sekaan. Se syö sitä, saa raivarin ja katso. Satelliittiantennit on palasina. Karkea tulkinta suunnitelmasta, mutta oikea. Vaikeinta on maustekasvien keru. Sen eteen joutuu kiipeämään tosissaan, sillä niitä kasvaa vain ylhäällä vuoristossa. Thank you.
maustekasvit norsujen ruokakoreihin! Satelliittisysteemi.